Juoksun iloa ja riemua tarjoaa 4x800 metrin viesti tytöissä 15-vuotiaissa. Tähän kilpailuun ilmoittautui alun perin mukana 22 joukkuetta ja 21 on mukana. Viitonen ja kuutonen tulevat kärkipaikoilla. Viitonen Porvoon urheilijat, Veera Kurnia, sitten kuutonen Espoo IF ja aloittaja Nadia Korkman. Nämä tulevat kärjessä ensimmäiseen vaihtoon. Mutta rintama on tasainen ja sieltä etsitään tiukasti tuosta 21 joukkueen porukasta sitä vähän haparoidenkin sitä omaa seuraavan osuuden viestinviejää. Kärjessä kuitenkin edelleen Viitonen Porvoon urheilijat. Ja tässä ilahduttavan paljon joukkueita mukana. 22 peräti ilmoittautui, vaikka on kyseessä 4x800 metrin viesti eikä 3x8 niin kuin muissa ikäluokissa. Edelleen kärjessä Porvoon urheilijat. Muuna Jäppinen on pitänyt Porvoon urheilijat piikki paikalla, kun toinen vaihto lähestyy. Porvoolla eiliseltä yksi pronssi. Lotta Seeder odottelee vuoroaan ja hyvin on Jäppinen kyllä repinyt tässä lisää eroa. Takaa tulevat seurat Tampereen Pyrintö ja Jyväskylän kenttäurheilijat ovat kaukana. Tampereella nyt Jessica Antila vaihtaa Saana Johanssoniin ja Jyväskylällä Janina Jahkola Milla Kiminkiseen. Porvoon urheilijat tekee hienoa nousua uudestaan kestävyysjuoksukartalle ja siellä Ari Suhonen taustalla vaikuttamassa luo varmaan uskoa toimintaan. Viimeinen vaihto on käsillä tyttöjen 15-vuotiaiden 4x800 metrin viestissä ja edelleen Porvoon urheilijat kärjessä. Lotta Seeder on pitänyt värit kärkipaikalla ja siellä odottelee vuoroaan Emma Jalkanen, joka lähtee ankkurina liikkeelle. Saa näin kapulan käteensä ja ero on edelleen turvallisen tuntuinen. Muut ovat aika kaukana perässä. Sitten seuraavaksi vaihtaa Jyväskylän kenttäurheilijat, jossa Heta Rasinkangas saa kapulan Milla Kiminkiseltä. Ja nyt sitten seuraavaksi vaihtaa vuoroa numerolla 6 juokseva Espoo IF, jossa ankkurina on Jessica Rauterin. Ja Tampereen Pyrintö siitä neljänneksi kärkkymään, josko jälleen kerran yltäisi mitalipalliin. Porvoon urheilijoiden ankkuri Emma Jalkanen on kovassa haasteen edessä, kun siellä tulee Espoo IF:n ankkuri Jessica Rauteliin. On takaa suoralla 250 metriä matkaa maaliin ja näin on vielä taistelu avoin Suomen mestaruudesta. Eroa on muutama metri. Kolmantena juoksee Jyväskylän kenttäurheilijat ja Heta Rasinkangas ja Tampereen ankkuri Jesse Landström ei ehkä ennätä mitalitaisteluun mukaan. Landströmistä olisi voinut tulla kolminkertainen mitalisti Reetta Hurskeen tuon seurakaverinsa ja Samuel Rautapalon ja Jerry Romanin HKV:n nuorten miesten matkaan, mutta nyt taitaa sittenkin olla niin, että kyllä Porvoon urheilijat tämän viestin hoitaa. Voimia riittää. Emma Jalkanen pitää takanaan, pitää kyllä varmasti takanaan Espoo IF:n ankkurin Jessica Rauteliinin ja näin Porvoon urheilijoille eilisen pronssin jatkoksi ensimmäinen Suomen mestaruus SM-viesteistä Porista ja hopeaa. Se tulee ja tyydyttää myöskin nyt sitten Espoon joukkuetta ja kolmantena juoksee maaliin Jyväskylän kenttäurheilijat Milla Kiminkisen jälkeen ankkuriosuudella Heta Rasinkangas ja näin saadaan kolme kärkijoukkuetta maaliin tyttöjen 4x800 metrin viestissä. Ja Porvoon urheilijoiden ankkuri Emma Jalkanen jakoi kun jakoikin voimansa hienosti, seuraili tarkkaili tilannetta, säästeli voimia tuohon loppusuoralle ja osasi ihan aikuisten malliin katsoa myös tuolta valotaululta vähän vinkkiä, että missä siellä Espoo IF-juoksija tulee ja hoiteli vielä hyvällä loppukiihdytyksellä mestaruuden Porvooseen. Viestistä jäi ainoana pois Porin yleisurheilu, järjestävä seura yksi kolmesta ja järjestäjillä ei ole vielä yhtään mitalia, kun Porvoon urheilijat ottaa ensimmäisen kultansa. Espoo IF puolestaan lisää tiliään, nousee 4 mitaliin ja Jyväskylän kenttäurheilijoille tämä mitali on jo 6.